No niin, morjesta vaan, Nallu täällä uuden videon parissa. Tänään on vähän erilaisempi video taas, ollaan jääkiekon parissa. Kerron vähän mun mietteitä liigan ja NHL:n avauskaudelle ja kerron myös mun ennusteen tän illan ja huomisillan Winnipegin ja Floridan Suomi-otteluille. Mutta jos ette tosiaan tiedä, niin mä tein liigasta 18. elokuuta ennustevideoon ja sitten NHL:stä 28. elokuuta ennustevideo, missä mä kävin läpi, että mitkä on runkosarjasijoitukset mun mielestä kauden lopussa ja sitten vielä, että miten pudotuspeleissä käy, mutta aloitetaan nyt toi täältä liigan puolelta, eli liiga on tosiaan nyt sitten pelattu tommoset, kohta ollaan niin kuin 1/3 jo pelattu liigaa, että aika paljon, kohta 20 peliä kaikilla takana ja jos nyt lähdetään ihan piikkipaikalta, niin siellä on Kärpät tällä hetkellä, 12 voittoa, 4 tasapeliä ja vain 2 varsinaisen peliä ja häviötä. Ja mä veikkasin, että Kärpät olisi liigan ykkönen ja ainakin tällä hetkellä näyttää siltä, että ne voi siellä ollakin. Toisena löytyy TPS, Tepsiä mä veikkasin vähän alemmas, siellä 5, mutta Tepsi on ollut yllättävän hyvä. Nyt on ollut ehkä vähän ailahtelevaa, ei ollut niin vakuuttavaa, mitä oli kauden alussa, mutta Tepsi on kuitenkin ollut niinku parempi, mitä mä odotin, että en uskonut, että ne pystyis niinku, kun niiden materiaali on heikompi, mitä se oli esimerkiksi viime kaudella, mutta silti ne vaan mennä porskuttaa tuolla kakkospaikalla. Sitten kolmospaikalla on isoin ja positiivinen yllätys mulle, HPK, mun suosikkijoukku on kolmantena tällä hetkellä, mä veikkasin, että ne olis kauden lopussa 8. Ja HPK on kyllä niinku ollut todella hyvä, siis kausi alkoi vähän sillä lailla, vähän niin ja näin, mutta sitten oli 5 pelin voittoputke ja nyt on meneillä, onks kahden vai nyt tällä hetkellä on 2 pelin voittoputki on tullut tosta ei vaan hävittiinkö me Saipalle, mä unohdin jo nyt, se voi olla, me tarvittiin hävitä Saipalle, joo, en mä muista enää, mun täytyy näyttää taaksepäin. Koska maanantaina oli IFK, se voitettiin 4-0, se oli aika kova tulos. Joo, hävittiin Saipalle, mutta saatiin siitä vain 1 piste. Mutta tosiaan niin, HPK on aloittanut kauden hyvin, siellä on jotain positiivisia yllätyksiä, niin no siis Emil Larmi on näyttänyt paremmalta mitä viime kaudella. Maalintekoa löytyy vihdoin ja viimein, sitä on tullut nyt niin kuin kaikilta ketjulta, nelosketjulta ehkä vähän vähemmän, mutta niin voi odottaakin, mutta siis maalinteko on löytynyt hyvin. Siellä on esimerkiksi on Teemu Turunen pelannut hyvin ja Filip Korne on iskenyt maaleja ja Paajanen on ollut taas tuttuun tapaan hyvä ja Leino ja siis Nikkila on ollut todella hyvä. Ja joo, että HPK on on ollut kiva seurata noita HPK-pelien tuloksia, kun ne pärjää hyvin. Että niin. En tiedä sitten, että kuinka pitkään tuo noin korkealla pysytäänkö kovinkaan pitkään enää. Enkä mä totta puhuen, vaikka ne on aloittanutkin nyt hyvin, niin mä en siltikään oo ihan, en ihan luota siihen, että ne pysyis top 6, jos totta puhutaan. Mutta olisi se hieno, jos pysyttäis, mutta aika näyttää. Neljäntä näytyy Ilves. Ilvestä mä ennustin sijalle 12. Ilves on aloittanut todella hyvin. En sitten tiedä, onko se Karri Kiven vaikutus vai mikä, mutta Ilves on ollut todella hyvä joukkue. Pelikans on 5. Pelikanssia mä ennustin 10. Ne on ne aika lailla, ne on ollut ihan hyviä, mutta niin, ei sit vaan ollut parempia joukkueita. En mä tiedä, onko Pelikans ollut mitenkään niinku huikea, mutta on ne tarpeeksi hyvin pelannut, että ne on tuolla noin. IFK 6. Hifkiä mä veikkasin 2. Ja Hifki on aloittanut ihan hyvin, mutta voisi mennä paremminkin tietysti, että kun ne on 6 tänään, siis 16 tasapeliä, niin totta kai siinä sitten menee pisteitä. Mutta on vielä selvästi parannettavaa ja en tiedä, että minkä takia ne meni siitä ensi kauden päävalmentaja-asiasta kertomaan jo nytte, että ensi kaudellahan siellä on tää Pikkarainen on päävalmentaja, eli Selini astuu pois, niin mun mielestä se on vähän tyhmä alkaa sellaisia kertomaan nyt niin kuin julkisesti.
tässä vaiheessa kautta. Et mun mielestä se kyllä sekoittaa pakkaa, mutta en tiedä sitten. Saipa 7. Sport 8. KK 9. ja Tappara 10. Saipaa mä ennustin 7. siellä ne onkin. Sporttia mä ennustin Liigan häntäpäähän 13. KK mä ennustin myös häntäpäähän 14. ja sitten Tappara on 10. jota mä ennustin 3. Tappara aloitti ihan umpisurkeasti. Nyt niillä on todella hyvä putki päällä ja vähän pelottaa, koska HPK on lauantaina Tappara vastassa. Ja huomenna on Kärpät, että ei ole kovin helppo viikonloppu tulossa, mutta kuitenkin, niin Tappara on toivonut, niin nyt niillä on alkanut peli pikkuhiljaa kulkea, ja kyllä mä veikkaan, että ei mene pitkään, että ne on täällä top 6. Saipa Sport ja KKlla on ollut pari todella kovaa pelaajaa, siellä on tää Malte Strömbol todella hyvä, ja sitten siellä on Juha-Pekka Haatea iskenyt hyvän määrän pisteitä, Miikka Pitkänen, Andre Hakullinen, ne tekee maaleja kyllä ihan hullun lailla, noin KK-kaverit, mutta ei ole sit vielä tuota niin kuitenkaan riittänyt ihan tuon kärkikuusikkoon vielä. Sportilla on mun mielestä edelleen liigan paras maalivahti kaksikko, ei siitä sen enempää. Saipa on ollut ihan hyvä. Joo. Jukurit, ihan ok, ei mitään sen ihmeempää. Kalpa, vähän on alakanttiin lähtenyt Kalpalla kausikäyntiin. Ei oikein sujunut pelit. Lukko, heikko kauden aloitus niin ikään. Jyp on 14. Mä veikkasin, että Jyp olisi 4, mutta ne on 14. Jypillä on alkanut ihan umpisurkeasti. En tiedä mikä siinä sitten on, ettei peli kulje. Ja sit viimeisenä S tietysti vaan yksi varsinaisen peliajan voitto. Oho, ei tonne pitänyt mennä. Mut siis Sillä on alkanut todella huonosti, ei vaan niinku millään kulje peli. Sielläkin mä veikkasin siellä 11, no joo, mä veikkasin tää edelleen kuljetuspelien ulkopuolelle, mutta kyllä heikosti on alkanut. Sitten tuossa on tuolla pistepörssiä, siellä nyt on just nää KK:n kaverit, en ihan olisi odottanut. Teemu Lupaus, tää Ilveksen kaveri, tai Teemu Lepaus, niin pelannut hyvin. Turunen löytyy, sieltä löytyy pyörällä ruotsalainen, toinen Ilveksen pelaaja. Maalipörssiä johtaa Palve. Palve on ollut todella hyvä. Harmittaa, että se lähti HPK:sta. Ei voi mitään. Mutta on ollut kyllä tuo mielenkiintoinen alku tälle liigan kaudelle, että kohta tosiaan 1/3 takana. Ja kyllä tuo, kuten sanoin, niin vähän kuumottaa huomenna HPK-Kärpät ja sitten ylihuomenna Tappara HPK, niin ei ole kovin helppo viikonloppu HPK:lle tulossa. Miten sitten ensi viikolla? Tai ei vaan, onko tuossa siinä tulee maajoukkuetauko tämän viikonlopun jälkeen. Joo. Saa siinä sitten pelaajat huilia, paitsi Teemu Turunen, joka lähtee pelaamaan maajoukkueeseen. Siinä on tuollainen liiga, voidaan heittää ne tuosta noin kiinni. Ja sitten mennään tänne NHL:n puolelle. Eli NHL:ssä aloitetaan täältä lännen puolelta, koska ne mä käsittelen tuossa mun videollakin ensin. Eli lännen keskistä divisioonaa johtaa Nashville Predators, 9 voittoa, 3 häviötä, 18 pojoa. Ja Nashville mä veikkasinkin, että ne olis tuon divisioonan ykkönen. Ja Nashville on aloittanut todella hyvin. Pekka Rinnekin alkaa pikkuhiljaa olen taas pelikunnossa. Sillähän oli se pieni loukkaantuminen, kun Kevin Fiala ajoi sitä päin vahingossa. Saros on ollut nyt, onko se ollut 3 vai 4 peliä maalilla, Saros on ollut hyvä. Se on ollut kiva nähdä, Saroskin on HPK:n kasvattaja, niin kiva nähdä, että se pelaa siellä hyvin. Ja Nashville on aloittanut niin kuin niiden pitäisikin edelleen niin kuin mestarikandidaatti ehdottomasti, siis todella kova joukkue. Colorado toisena, Coloradossa tietysti liigan paras ketju, MacKinnon, Landeskog, Rantanen, ne kaverit on pelannut ihan hullun lailla. Tekee pisteitä joka pelissä. Todella hyvin aloittanut Colorado ja se ketju on iso syy miksi. Sitten kolmantena löytyy Minnesota, joka on nyt ryhtynyt pelaamaan todella hyvin. Kausi alkoi sillä vähän heikommin, mutta nyt on tuollainen voitto tullut. Mikael Granlund on tehnyt hyvän määrän pisteitä viime peleissä. Se on auttanut todella paljon. Ja Minnesota kolmos siellä tässä divisioonassa. Pelannut hyvin, ei siitä sen enempää. En mä tiedä, onko ne pudotuspelijoukkoja. Colorado mä veikkasin 4. ja Minnesota 6.
Colorado mä veikkasin neljänneksi oikeastaan vaan sen takia, että siis koska nämä 20 mä veikkasin edelle, niin mä veikkasin, että ne tulee olemaan niin, niin hyviä, että Colorado ei vaan pysty olemaan niiden yläpuolella, mutta joo, Winnipeg, joka tänään illalla siis tosiaan pelaa Floridaa vastaan Hartwall Areenalla ja huomenna on uudestaan Hartwall Areenalla näiden kanssa peli. Ja se tietääkseni molemmat pelit alkaa tuonut niin 7:30 illalla ja ne molemmat pelit näkyy TV5:lta ilmatteeksi, eli kannattaa ehdottomasti tsekata huippujääkiekkoa luvassa. Jos menette katsomaan niitä pelejä paikan päällä, niin pitäkää hauskaa, ei kovin usein näe kahta kovan luokan NHL-joukkuetta, missä on suomalaistähtiä, niin pelaamassa täällä, mutta Winnipegin alku on ollut vähän niin ei se ole ollut huono, ei missään nimessä ollut huono, mutta niiltä odottaisi kyllä niin kuin paljon enemmän, siis Patrick Laine, onko sillä kaksi maalia tällä kaudella, ei ole Laineella alkanut hyvin, että toivottavasti sekin nyt saisi täällä tutulla Suomen maaperällä iskettyä muutamat häkit. Sitten on Chicago aloitti hyvin, nyt on toinen alkanut tulla vähän enemmän takkiin, että niin kuin odotettiinkin, mä veikkasin, että Chicago olisi tämän divisionan viimeinen sen takia, että noin 6 edellä olevaa joukkuetta on niin kovia. Ja ei vaan niin oikein tunnu peli sujuvan, että Crawfordi on nyt pelannut ainakin yhden pelin, kun se loukkaantumisesta parantui. Ja Crawford ja Ward ei vaan kumpikaan ollut tarpeeksi hyviä, että pysyisi tuolla niin omista poissa nuo kiekot, ja niillä on kova maalintekijä kalusto siellä, mutta ei sekä sitten riitä, jos omissa soi koko ajan. Sitten kuudentena löytyy Dallas Stars. Dallas oli siis kauden ekat joku 4-5 peliä ihan hulluja, ne pelasi ihan loistavasti, ja nyt on lähtenyt alamäkeen taas sitten, että ei vaan tunnu Dallasilla oikein sujuva. Mä veikkasin, että viidenneksi, ei se nyt kaukana ole, mutta toivottavasti Dallas alkaisi pärjää paremmin. Se Dallas on joukko, josta mä tykkään. Siellä on pari hyvää pelaajaa, ketä mä tykkään itse seurata. Ben Bishop on mun mielestä ihan loistava maalivahti. Jamie Benn, ihan hullu pelaaja. Miro Heiskanen tietysti, meille suomalaisia. Sitten se on Esa Lindellia ja on Julius Honkaa ja mitä kaikkea. Heiskanen kiskenyt 2 maalia jo. Se on hyvä, että saa hyvän tulokaskauden nyt pelattua. St. Louis on viimeisenä. St. Louis, jota mä veikkasin kolmanneksi, ihan vain sen takia, että ne teki niin hyviä hankintoja kesällä, mutta systeemi ei ole vielä alkanut toimimaan. Toivottavasti se alkaa nopeasti kulkemaan se heidänkin peli. Sitten otetaan tästä Tyynenmeren division, eli Pacific Division käsittelyyn, ja sitä johtaa Vancouver Canucks. Tämä division on niin kuin ollut ihan sekaisin tämän kauden aikana. Siis kaikki nämä 8 joukkuetta, ketä täällä on ollut, niin on vaan ollut niin kuin jotenkin niin kummallista seurata niiden peliä, että ekana Vancouver, jotka nyt pelaa ensimmäistä kertaa pitkään aikaan ilman Sedinin kaksosia, niin ne voittaa pelejä. Siellä on tämä Elias Pettersson, tämä loistava nuori kaveri. Siellä on, en tiedä tuonne, miten Brock Besser tai Bo Horvat on pelannut, mutta siis ne vaan voittaa pelejä, en mä tiedä miten, mutta ne voittaa pelejä. Markus Granlund on pelannut aika hyvin pisteiden valossa. Vancouver on ollut kyllä niin kuin positiivinen yllätys. Toisena on San Jose. Mä veikkaan, että San Jose tulee kyllä nousemaan tuosta kärkipaikalle ihan kohta. Niillä on 2 peliä vähemmän pelattuna ja 1 piste vähemmän kuin Vancouverilla. Niin mä veikkaan, että ne tulee olemaan tämän divisionan kärkipaikalla aika pitkäänkin. Että San Josella oli ne ekat pari 3 peliä, oli vähän heikkoja, mutta Ne haki sitä uutta systeemiä, oli Erik Karlsson tullut sisään ja oli Kristierni lähtenyt pois. Ja nyt alkaa toi systeemi kuitenkin toimimaan. Antti Suomella on ollut hyvä tulokaskaudellaan. Ja joo, Sanjosella alkaa pikkuhiljaa koneisto lähteen käyntiin ja kyllä mä veikkaan, että tulee olemaan tämän divisioonan paras joukkue. Että mä veikkasin niitä ykköseksi ja Vancouverin mä veikkasin viimeiseksi, en tiedä kuinka pitkään Vancouver tuolla pysyy, se nyt riippuu ihan, että koska nämä muut joukkueet alkaa kulkea, vai alkaako ollenkaan, ei sitä tiedä. Calgary on kolmantena, ei ole niistä paljon sanottua, mä en ole niiden pelejä tai niiden tuloksia kauheasti seuraillut. Mutta mä veikkasin, että noin 7, joten
ainakin siihen nähdä menee hyvin. Edmonton on neljäntenä. Edmontonilla lähti huonosti kausikäyntiin. Nyt niillä kulkee, alkaa pikkuhiljaa löytymään muualtakin maalintekoa kuin McDavidiltä, vaikka se on edelleen se ykkösmies siinä, mutta alkaa pikkuhiljaa muutkin kaverit tekemään niitä. Puljujärvi on ollut viimeiset 3 vai 4 peliä katsomossa. Mä en usko, että Puljujärvi on tämän kauden jälkeen enää Edmontonissa. Mä veikkaan, että Edmonton ei tee sen kanssa uutta sopimusta. Ja sitten tai sitten ne myy sen vaan niin kuin suoraan jonnekin toiseen joukkueeseen pois. Mä vaan en usko, että Puljujärvi sen tulevaisuus on Edmontonissa. Se ei vaan tunnu toimivaan siellä. Mutta Edmonton on aloittanut hyvin ja McDavid tietysti vähän kantaa joukkuetta, mutta nyt sieltä tulee vähän apuja muualtakin. Arizona, oliko se niin, että ne on viimeisessä 3 vai 4 pelissä tehnyt 20 ja päästänyt joku 4. Niillä on hyvä putki meneillään. Että niitä on kiva seurata, että on niinku... Se on semmoinen vähän niinku sympaattinen joukkue jotenkin toi Arizona, että niitä on kiva kannustaa. Siellä Antti Ranta tietysti pelaa todella hyvin maalissa ja auttaa joukkuetta voittaa, ja sit sieltä vaan tulee maaleja. Mä en edes tiedä, ketä siellä niinku niitä maaleja tekee, mutta niitä vaan tulee. En mä tiedä, mitä muuta sanoa siitä. Anaheim on kuudentena. Anaheimilla on alkanut heikosti. Ei siitä sen enempää. Vegas on seitsemäntenä. Vegasilla on alkanut todella huonosti. Mä veikkasin, että ne olisi toisena. Ja Anaheim myös kolmantena, ne on molemmat tällä häntä päässä. Vegasilla on alkanut huonosti, en tiedä mistä johtuu, mutta ei vaan tunnu niinku peli kulkeva. En tiedä, mikä on vikana. Toivottavasti niilläkin alkaa pikkuhiljaa sujumaan tuo peli, että... Sekin on semmonen joukkue, mitä on kiva vaan niinku seurata niiden tekemistä, mutta... Ei ole nyt ainakaan hyvin alkanut toistaiseksi. Sitten varmaan toinen tämän divisionan isoin yllätys, ellei se ole tuo, että Vancouver on ykkösenä, niin Los Angeles Kings on viimeisenä. 3 voittoa, 7 häviöä, 1 jatkoaika peli. 7 pistettä 11 pelistä. Ei ole losin tasaiselle joukkueelle hyvä. Ja jos nyt oikein ymmärsin, niin Jonathan Quick on loukkaantunut. Ei ole hyvä kausi. Ne hankkii Ilja Kovalchukin ja mitä kaikkea. Ja Drew Doughtylle uusi iso sopimus. Ja ei vaan peli kulje. En tiedä mikä siinä on. Losiakin mä veikkasin neljänneksi. Ei nyt mennyt ihan niinku Strömsössä. Nämä mun ennustamat viimeiset 4 joukkuetta, niin ne on kaikki kärkiviisikossa. Että joo. Mutta mennään tuonne sitten vielä katsomaan idän puolta. Elikkä nyt ollaan sitten itäisessä konferenssissa Atlantin divisioona. Sitä johtaa Tampa Bay Lightning, 8 voittoa, 2 häviötä ja 1 jatkoaika peli. Mä odotinkin, että Tampa Bay tulisi tämän division klaraamaan, ja siltä se ainakin tällä hetkellä näyttää, että en mä tiedä, onko Tampa Baysta nyt mitään sen ihmeempää sanottavaa. Niillä on nämä Nashvilleen vastaan peli ensi yönä. Siinä on kova vääntö, 2 kovaa joukkuetta. Tampa Bay on aloittanut hyvin, eikä se ole mikään ihme, niin on niin hyvä joukkue. Toronto, 8 voittoa, 4 häviötä, ja sitten kun katsoo Toronton maalieroa, niin 42 tehtyä, 37 päästettyä. Ne on päästänyt todella paljon maaleja, mutta sitten ne on kanssa tehnyt paljon, mutta nyt se on vähän hiljentynyt ja ne on voittanut kaikki vieraspelinsä, no se on aika kova. Mutta Torontolla alkoi todella vauhdikkaasti, Matthews iski ihan hullulailla maaleja, Kasperi Kapanen on pelannut siinä Matthewsin vierellä, Patrick Marleau kolmantena, se on ollut hyvä ketju, nyt Matthews loukkaantui, en tiedä kuinka pahasti tulee vaikuttaa peliin, mutta kun on ykkössentteri poissa niin kuin kuukauden ainakin, niin kyllä se nyt vähän kirpasee, että Matthews teki todella paljon maaleja kauden alussa ja en sitten tiedä, kuka nousee niin kuin nyt sitten edelle. Että luultavasti John Tavares tulee nyt pelaamaan ykkösketjussa, mutta saa sitten nähdä, että tuleeko sillä tavalla yhtä hyvin tuloksia. Boston on kolmantena, joo, mä veikkasin sitä siihen. Eli kärkikolmikko on oikein tällä hetkellä. Se on kiva. Bostoni 7 voittoa, 3 häviöä, 2 jatkoaikapeliä. Boston ei ole aloittanut mitenkään kovinkaan vakuuttavasti, mutta ne on kolmantena, niin ei siitä sitten taas sen enempää. Montreal Canadiens neljäntenä. En tosiaan odottanut, että ne olisi täällä.
joukkue, jota mä ennustin tänne viimeiseen kolmeen joukkoon, niin on neljäntenä, että en mä tiedä, miten ne noita pisteitä oikein napsii, mutta ne vaan napsii. Niin, en mä niin kuin, en tiedä. Jesperi Kotkaniemi, se pelaa vissiin kolmosketjussa, niin mun mielestä se menee, pelaako se kakkos- vai kolmosketjussa, ei ole tullut paljon pisteitä. En mä tiedä, tuntuu, että se menee hukkaan jossain muualla kuin ykkösketjussa, mutta ei sillä sitten vissiin rahkeet vielä riitä siihen. Buffalo viidentenä. Buffalo on niin, aloittanut ihan okosti. Ei siitä sen enempää sanottavaa. Ottava kuudentena, aloittanut paremmin mitä odotin, että mä odotin, että niillä menisi ihan pieleen, mutta on ihan 4 voittoa kasassa kuitenkin, että ei mikään kauhean huono. Detroit on sitten tuonne Floridankin edellä. Floridalla on alkanut todella huonosti, mutta sitten taas niillä on 3 peliä vähemmän kuin Detroitilla ja 2 vähemmän kuin Ottavalla, niin ne pystyy, mutta ne 2 peliä pelataan sitten Winnipegia vastaan. Ja niin, en tiedä, Floridalla on alkanut todella huonosti ja toivottavasti niillä lähtee kausitoan on niin kääntymään ylöspäin. Sitten vielä tää viimeinen divisioona, eli Metropolien divisioona. Pittsburgh sitä johtaa, Pittsburgh aloittanut ihan hyvin. Mä veikkasin, että ne olisi kolmantena. Tää oli mulla vähän rohkeampi ennustus, että Devils voittaisi tämän, mutta joo, Pittsburgh sitä johtaa kuitenkin tällä hetkellä. New York Islander pelannut yllättävän hyvin. En olisi ihan odottanut, että ne olisi tossa kakkospaikalla. Mä veikkasin, että ne olisi tuolla noin pohjalla. Carolina Hurricanes kolmantena tässä. Carolina on pelannut todella hyvin. Sebastian Aholla loistava pisteputki edelleen meneillään. Toivottavasti ei katkee pitkään aikaan. Carolina on pelannut hyvin ja on tuolla noin kolmantena sitten. Neljäntenä on Washingtoni. Washington on aloittanut vähän heikommin kuin mitä ehkä jotkut odotti. Mä ikäsin tätä toiseksi, on neljäntenä tällä hetkellä, niin en mä tiedä mikä Washington sitten. Kai Noomiin on mennyt 37 maalia, vaan 2 enemmän on maalieron plus 2, niin ei se nyt kauhean hyvä on. Columbus sitten viidentenä. Aloittanut ihan hyvin, ei siitä sen enempää sanottavaa. New Jersey Devils on aloittanut aika hyvin. Siellä on niin Kyle Palmieri tehnyt ainakin hyvän määrän maaleja. Saa nähdä, että pääseekö ne tästä. Niillä nyt on 2 peliä vähemmän kuin Columbuksella, niin ehkä nyt painelee tosta kohta ohitte. Philadelphia 7. Mä vikkasin niitä 4. Niillä ei ole alkanut kovinka hyviä. Rangers, niin kuin mä ennustin, niin ne on tuolla viimeisenä. Niin kuin nyt kuuluukin olevan tollasella joukkueella. Mutta siinä oli nyt sitten puitiin vähän läpi, että miten on NHL:ssä ja liigassa kaudet alkanut. Annoin vähän mun mietteitä. Ja otan tähän videon loppuun vielä, niin on toi Florida ja Winnipeg tosiaan, ketkä pelannut sitten tänään ja huomenna Hartwall Areenalla 2 ottelua. Ja mitä mä ennustan, että niissä käy, niin mä veikkaan, että Winnipeg ottaa 4 pistettä ja Florida ottaa 1. Eli veikkaan, että toinen peli menee jatkoajalle, jonka Winnipeg voittaa, ja sitten toinen päättyy varsinaisella peleillä Winnipegille. Mutta mä toivon, että molemmat joukkueet voittaa 1 pelin varsinaisella peliajalla. Mun mielestä se olisi hyvä tälle pikkutapahtumalle. Mutta mulla ei tällä kertaa sen enempää. Kertokaa kommenteissa omia mielipiteitänne NHL:n ja liigan avauksesta. Kiitos, kun katsoitte. Seuratkaamme Twitterissä, linkki löytyy videon kuvauksesta. Me nähdään ensi kerralla jonkin toisen aiheen parissa. Se on mun puolesta ensi kertaan. Morjes!